No Tausin ensiapu Acutassa meillä on päivittäin tuommoinen 150-200 kuvalausuntoa kuvantamisjärjestelmästä jonkun tarkistettavaksi ja se on osa potilasturvallisuutta ja vielä lisäksi ne kuvat pitäisi saada erikoisaloittain tarkistettua, että saa kirurgiset kuvat ja konservatiivisen sisätautineurologisen puolen kuvat katsottua ehkä eri henkilö. Ja näiden kuvien tarkistamiseen osallistuvat akuuttilääkärit, työvuorovastaavat ja sitten erikoisalojen lääkärit. Ja sikäli niin se vaatii tavallaan tämmöistä järjestelmällistä listaa, mistä ne kuvat voidaan hakea ja tarkastaa. Suurin hyöty lienee siinä, että tällainen niin sanottu bulkkityö voidaan jättää ammattilaiselta pois, eli asiat tuodaan sitten ammattilaiselle mahdollisimman valmiina eteen sillä tavalla, ettei tarvitse lähteä sitten tietoja keräilemään eri paikoista ja niin poispäin. Eli asiat, jotka robotti voi hoitaa, niin saa hoitaa. The robot is monitoring the list of reminders regarding new radiology opinions. It assigns the reminders to their corresponding resources around the clock, 7 days a week, and has been doing so since late February 2016. Before the automation, hospital employees used to check the list of reminders and assign the reminders to their corresponding resources amidst their other tasks. Therefore, the automation of this process increases efficiency greatly. The robot goes through 40 reminders in about 90 minutes. When the robot comes across a reminder it's unable to successfully assign to a resource, it flags the reminder to be manually checked by the hospital employees. Less than 2% of all cases need to be manually checked. Oikein hyviä, että kun asiat saatiin määriteltyä, mitä pitää tehdä ja sen jälkeen sitten toteutus robotille, että näin tehdään, niin sen jälkeen asiat on mennyt oikein hyvin. In the future, digital employees can be found in every team working alongside people. The digital employees will take care of knowledge work-based routine tasks requiring precision and memorization.